Vahvat on pelikäsi, näin kun punet siellä. Paras 7. Ei mä jaksa niin pitkälle. No niin, nyt lähtee. Palas vielä 4 ekaa. Missä on selostus? 3-0. Ei oo. 2-1. Kenelle? 2-0. 3-1 sikäli. Niin nopeesti! Tää on harvinainen finaali! Onko voittaja? Ei päätty se päätty! Hei! Miten harvinainen finaali? Jätkät tää putkeen niinku 7 merkkiä. Ei ole mitään semmoista. Siinä oli kyllä niin mä ihmettelin, se 2 Loistavaa, kiitos. Onneksi olkoon. Aika lisää. Näin se menee.